Nyt mä oon täällä tallella. Täytin nyt eri paalista siis heinää. Ja mä sain ton täytettyä ja sitten noi kassit. Mä sain nyt ton täytettyä ja tossa on se pakaro. Nyt mä täytän siis oripoikien viereen vedet ja ja Oskun ja sen kavereitten. Nyt mä täytän noihin kottareihin kanistereita. Nyt ne on täytetty. Nyt mä laitan ja rietana eteen vedet, tai niinku niiden vesiastiaan. Ja alkaa vedettikö tästä musta, että läpystä mä en tiedä yhtään mikä se on. Mä olin nyt täyttänyt karoja noitten eteen vedet. Mä nyt unohdin kuvata, mutta mä täytin tonne Vejaksen eteen heinät. Tulin vaikka tuikkuja hakemaan tarhasta. Nyt mä harjailin tuikkua. Ja nyt tuikku viedään tarhaan. Mä siivosin arskaa näiden tarhaa ja nyt mä tyhjensin ne tuolla. Nyt mennään antaa iltaheinät noille Lotelle ja Rietalle. Nyt ne on saanut iltaheinät. Ja siis mä täytin ton vesiastian näitten eteen. Nyt on päivä pulkassa, kello on siis jotain 8:30, eli moikka!